On kyllä nyt jotenkin semmoinen haiska olo. Hetiinkö sanoa, että helppo homma, niin ei ollut. Mä olin tuon toisen puolella. Helppo homma purkaa. On siisti sit 10 vuoden päästäkö. Mä laitan tätä kasaan miettiä, että ei vittu mikä juttu. Nyt sulla on oikein tehokas, niin mä rälläköin ton helmonkin suoraan auki. Jos sieltä nyt tulee, vaikka se ei purosta vastaan. Ole hyvä. Hyvässä kunnossa pultinkin körppää ja tarraamaan ihan vituisin täällä. Ois kiva, jos ois semmonen akkukäyttöinen pultti tuolla, vois vaan rallannella nää pois. Mitä kaikkea me tänään irrotetaan? Ovet ja taulukko. Ja helppo. Nyt ainakin. Sillä et se ois aika maassa pisteessä, kun tuo toinen puoli. Seuraavaksi me vaihdetaan tämän puolen helma. Me vaihdetaan tämän puolen helma sen takia, että se on helpompi tehdä nyt tuo takaaksi, niin on irti. Niin sen jälkeen kun on helma vaihtu, pitää maalata noin alustahilppeet ja tehdä sinne ne puslat. No en tiedä, kattoo. Mä oon muuten kuitenkin mun suunnitellut tässä näin. Mä nyt rupeen miettimään sen pidemmälle tätä. Nyt niinkö tämä hetkinen suunnitelma on se, että minä teen nää kummatkin helmat ja katson tuota takakanssia ja sitten mä myyn. Täällä on varmaan joku pikku hitsa. Joo. Täällä on joku hitsausjuttu täällä. Sitten niitä. Mitä alkaa niin? Saa nähdä, että pitääkö tälle puolelle tehdä samaa. Leikkaa ton runkopalkin tuolta auki, kun mä tätä toiselta puolta jouduin leikkaamaan. Millaisilla jutuilla nää on täällä? Ei näköjään. Pärkänä ruoasta mun lokaarina. Ei se mitään. Toivottavasti ei tarvi vaihtaa noita lakaareita. Ampiainen! Missä? Täällä. Tossa. Mistähän niitä niitä tulee? Vittu, sulla on varmaan kuin ampiaispesä täällä auton sisällä. No ei se nyt minä yllätyksenä sinänsä tuli. Mut itsehän täällä sitten oli ampiaispesääkin. No se on varmaan siellä, mistä me odotellaan, että se rotta tulee pihalle. Se voi muuta olla. Itse on kyllä nättiä. Mut siis ei se nyt minä yllätyksenä tuu miettiä, että tää on ollut siinä pihassa kuitenkin ihan vaan silleen semmoisena hyvänä pesimäalustana kaikille. Oho. No mun olisi pitänyt vetää sitä ulos. No. Niin, täällä oli se vittu ruusi. Tossa. Tuo ei kyllä aukea. Voi melkein niinkö luvata, että se joutuu kanssa rällällä käymään. Ai se ampiainen, mikä oli tässä, siis tipahti tuolta autosta. Mistä kohdalta? No en mä tiedä, se tipahti siihen, missä se oli. Täällä on varmaan täällä helmassa sitten.
Sellaista varmaan on. Anteeksi. Otetaan tuo helma irti. Onneksi täällä on sen verran kylmä, että ne taitaa olla semmosessa aika hyvässä kohdassa. No, tää on kyllä niinkö hyvän mallinen tää. Kantaa koko laitettavaksi. Periaatteessa voisi tehdä kaikki sähkötkin uusiksi tähän autoon. Se ei kuitenkaan mitään ihan hullua ammattitaitoa vaadi. Tässä on tyyliin 3 sähköjohtoa. Joo. Tällä puolellahan kunnon ruostejuttu täällä. Ensin mitään. Ruostejutut on kivoja. Tää on kyllä aika rankan näköinen täällä. Eikä se läpi ole. Pahan näköinen. Mun ehkä pitäis höpötelläkin jotain, mutta tuntuu, että mä jotenkin ihan niinkö vitun jumissa. Ei lähde niinkö yhtään mikään hassu juttu. En tiedä mikään. Paitsi tietenkin ainahan voi sanoa, että tuo on hullu määrä tullut tilaajia. Oikea meininki. Oli siistiä huomata. Noin. Näppärä poika, niin ei mennyt kauan. Sitten seuraavaksi ruvetaan käymään helmaa tästä. Onko jännittää, että kuka sieltä löytyy sisältä? Ei nyt silleen. Kyllähän sieltä nyt joku rotta tulee. Tai joku vittuun käärmes. Hyi vittu, se olisi kyllä inhottavaa. Se olisi siistiä. Hyi saatana. Käärmeet on kyllä sellaisia, ne ei ansaitse elämää. Hyi vittu. Ne varmaan ajattelee samalla tavalla susta. No siinä ne ei ole yhtään väärässä. Täällä on tää mun pappavainaan kampali. Täällä on kyllä niin paljon kaikkea paskaa täällä autossa. Ei mitään järkeä. Ja sit nää on niinkö kunnon raneetukset. Se on periaatteessa ihan hyvä, että nykyautoja ei pysty ihmiset enää itse korjaamaan, kun vittuna on kaikki sen näköisiä, että näitä on joku itse korjannut. Mutta toisaalta itsepähän on paskani ostanut, että no nythän meille selviää, että teinkö mä niin, että mä tilaan myös ton uuden sisäänhelman tähän autoon. Mä luulen, että tää puoli on vähän huonompi kuin toi toinen. Eikä toi toinenkaan ei ollut niinkö mikään hyvä. Niin. Innolla ootan kyllä, että mitä täältä tulee vastaan. Mutta ei ainakaan vielä tuu amppareita, kun tossa on nyt toi helmakotailu silleen auki. Ja teille kaikille pikkusille, jotka olette innoissaan ostamassa Volvoa, niin kannattaa muistaa, että Volvo on täynnä niinkö pultteja silleen, että ne on joko tai niinkö sekaisin tuumaisia ja metrisiä. Tosi vittu menee. En tiedä, oliko sitä apua kellekään. Mut tietenkin niinkö
Siis ihan selkeähän se on. Että kun näitä videoita kahtoo, näkee millaisia paskoja nää on. Ja silleen, että mäkin halunnut mennä Volvo. Mä että mikä vittu täällä roikkuu, mutta teillähän Antoni perkele. Se me seivataan pois. Mitä sä nyt teet? Otan töpselin seinään. Ai mä rupesin miettimään ihan semmoista temppua, että jos mä leikkaan vittuun tuolta. Jännä, että ei ikinä voi, jos ostaa itse poranteria, niin ei koskaan osta hyviä poranteria. Ainoastaan vaan niinku halvinta paskaa, mitä löytää. Sitten vittuuntuu siinä, että no... Et ne on just tällaisia, että kai vittu puree. Ois pitänyt pölliä töistä. Ei pölliä, lainata, palauttaa. Nyt taas jännityksellä, että missäköhän kohdassa niitä kaikkia on täällä. On tässä nyt ainakin jo. Löytyy tää alttaripesä. Ei se oo kauhean iso, tommonen pieni. Nyt mä tässä kauheasti mietin, että mitä mä niinku suunnittelin mukaan tää äsken tekeväni, mutta... Eihän se nyt niinkö... Nyt kun mä tätä ihan tälleen Jereen kanssa mietin, niin eihän mä sitä nyt onnistukaan tosta silleen niinku mä ajattelin. Jos mä leikkaan tän nyt tosta silleen kuitenkin. No, pitää vähän vaan hakata sitä suorennusta laittaa paikalle. Ihan vähän sellaista. Hämä häkki kiipes langalle. Kyllä oikeesti heiluu aika paljon. Oi vittu. Oho. Ei mitään. Toisellakin puolella tuli ihan hyvää, vaikka mä en tukenut sitä millään tasolla. Niin ei me nyt pädetetä. Oiskohan mun pitänyt vetää toi tuki tänne? Ehkä mä voisin hitsata sen tohon näin. Hyvä hitsausta. Noniin! Ei saatana kun tää tylsä. Ei ois enää montaa. Ei vittu. Aha. Tuohon murtu vaan tuo pelti tuo. Vittu. Kyllähän täälläkin on tätä röitä. Joo. Nice.
Ei tullut mitään rotaraataa kuitenkaan, niin se nyt on ihan positiivista. Joo. Huhhuh. Nyt se olisi taas siinä pisteessä, että sais ruveta tätä lattiaa opaamaan kuntoon. Mä vielä vähän 2 vailla, että tilaan, kun mä vaan se uuden lattia pelli ihan vaan rupeanko taas tekemään tästä suorasta. Ei ollut nimittäin mikään kauhean kiva juttu tehdä tästä suorasta pellistä. Sais ehkä vähän tehokkaammin tehtyä, jos tilaisi ihan suoraan. Ja periaatteessa kyllä tekis mieli tilata toi sisään helpotikko. Sekin on kuitenkin aina työmaa tehdä tuohon noin. Mut joo. Teholla purettu. Tosi hyvä homma.